Tänä päivänä minua ei kuitenkaan ole pyydetty puhumaan niinkään sosiaalialan osaamiskeskuksista, vaan hyvinvoinnin edistämisestä yleensä ja erityisesti hyvinvoinnin edistämisestä suhteesta eriarvoisuuteen ja koettuun hyvinvointiin. Ja pyrin ensin osoittamaan, että se yhteiskuntapolitiikka, joka Suomessa on harjoitettu viimeisten 20 vuoden aikana, on keskiarvoina ollut hyvin menestyksellistä. Mutta samalla näyttää vahvasti siltä, että kansa varsin yksimielisesti inhoaa harjoitettua politiikkaa. Ja pyrin osoittamaan, mitkä ovat ne mekanismit, jotka selittävät, miksi tämä menestyksellinen politiikka ei ole kansalaisten mielestä toimivaa. Ja keskeinen lähtökohta tässä selittämisessä on se, että se hyvinvointipolitiikka, jota me olemme harjoittaneet, tai kasvupolitiikka, ei ole ymmärtänyt sosiaalisen ja hyvinvoinnin keskeistä roolia ihmisten elämässä. Sen jälkeen loppupuolella käyn lyhyesti lävitse, jos ei minua ole jo vihelletty pois lauteilta täältä, niin lävitse kysymystä, miten eriarvoisuuden vähentäminen ja elämäntyytyväisyyden lisääminen voidaan kytkeä toisiinsa, mitä ovat ne yhteiskuntapolitiikan mekanismit ja miten näitä yhteiskuntapolitiikan mekanismeja voidaan käytännössä kytkeä suomalaiseen yhteiskuntapolitiikan osaksi. Kun sitten katsotaan karkeasti ensimmäiseksi, minkälaista suomalainen yhteiskuntapolitiikka on ollut 90-luvun alun laman jälkeen, meillä on oikeastaan ollut siinä 4 keskeistä argumenttia. Ensimmäinen on, ja kaikkein tärkein on ollut se, että tavoitteena on ollut talouskasvun lisääminen. Se keskeinen yhteiskunnallisen kehityksen mittari on ollut bruttokansantuotteen kasvu eri muodoissansa. Miten kasvun lisäämiseen on pyritty? Se on ennen kaikkea ollut markkinoiden edistäminen. Eli Suomessa on lähdetty oletuksesta, että markkinoiden sääntelyn purkaminen, kansainvälinen välistyminen, ylipäätään kilpailukyvyn luominen globaaleille markkinoille on se väline, jolla suomalaisen yhteiskunnan kasvu taataan. Kasvun edellytysten takaaminen markkinoilla on puolestaan edellyttänyt sitä, että julkinen talous on pidetty tasapainossa. Julkista taloutta on pidetty tasapainossa paitsi verotuksen uudelleen jakavia vaikutuksia vähentävällä. Me ollaan menetetty noin 1/3 siitä, mitä meillä oli 90-luvun alussa tässä matkalla verotuksen uudelleen jakavasta vaikutuksesta. Julkisten menojen suhteellisella niukkuudella, mutta ennen kaikkea sillä, että politiikka on ollut ennustettavaa. Siellä on ollut kehysbudjetoinnin kaltaisia mekanismeja jo parin vuosikymmenen ajan, joilla on ennen kaikkea julkinen talous pyritty saamaan tasapainon. Julkinen talous rakentuu siis kuntataloudesta, valtiontaloudesta ja sitten sosiaaliturvarahastoista. Vuodesta 2007 on poliittisesti päätetty, että valtiontaloudesta, kuntataloudesta, eläkepolitiikka ja sosiaaliturvarahastot erotetaan omaksi kokonaisuudeksi. Ja kaikki tämä on tehty sillä ajatuksella ja sillä ymmärryksellä, että jonkin verran yhteiskunnallista eriarvoistumista tulee sallia. Eli jotta me voimme luoda sitä keskiarvoa, lisätä sitä keskiarvoista hyvinvointia yhteiskunnassa, sen jakautumiseen täytyy sallia aikaisempaa suurempi hajota. No, kaikki tämä on ollut erinomaisen menestyksellistä. Jos me katsomme kansainvälisiä niin sanottuja komposiittihyvinvointimittareita, Suomi yleensä on maailman kärjessä, tai 5 kärjessä. Vaatimattomalle kansalle on vaikea hyväksyä se tosiasia, että todennäköisesti olemme maailman parhaassa maassa, mikäli katsomme keskiarvoja. Tässä näin on katsottu moniulotteisesti varallisuutta, siinä on niin sanottu assets-pohjainen arviointi, sitten kilpailukykyyn liittyviä kestävään kehitykseen ja yhteiskuntaan, ja sitten tuolla Newsweek teki sitten oman hiukan höperön homman, mutta kun me päästiin siinä ykköseksi, niin mä laitan sen tuonne listoille. Mutta yhtä kaikki, keskiarvoina me pärjäämme erinomaisen hyvin. Kuitenkin, jos me pidämme mielessä sen, minkä tässä edellisessä slaidissa oli, niin on huomionarvoista, että kun katsomme tarkemmin, mitä kansalaiset tästä ajattelevat, niin näyttää siltä, että kansan enemmistö kullakin ulottuvuudella on harjoitettua politiikkaa vastaan. Eli suuri osa, tai tässä näin on, ei mennä yksityiskohtiin sen enempää, kuvaan sitä kohta tarkemmin. Tässä näin kriittinen arvo on tässä puolessa välissä,
ja sitten tämä punainen kuvaa suomalaisten arvojen karttaa näihin liittyen. Ja kuvaan sitten seuraavassa slaidissa hiukan yksityiskohtaisemmin, mitä tämä on niellyt. Mutta suomalaiset eivät pääsääntöisesti enää usko, että talouskasvu lisää ihmisten hyvinvointia. Suomalaiset ovat varsin laajasti yksimielisiä siitä, että markkinoilla on liian suuri valta yhteiskunnassamme. He ovat edelleen myös sitä mieltä, että julkisia menoja on leikattu liikaa, ja he ovat sitä mieltä, että yhteiskunta on eriarvoistunut liian paljon. Ja jos sitten vähän katsotaan, että miten tämä menee niin sanotusti summamuuttujana. Summamuuttuja tarkoittaa sitä, että katsotaan näitä 4 muuttujan sisäinen koherenssi ja sitten ne laitetaan yhteen. Ja jos tämä niin sanottu Cronbachin alfa, joka tänne on merkattu, menee yli 0,6, voidaan sanoa jotakin kokonaisuudesta ikään kuin yksiulotteisena ilmiönä. Ja tässä nyt on sitten laskettu tämä keskiarvo, eli täällä näin on vakava yhteiskunnan legitimiteettivaje, ja tuolla ei ole lainkaan, ja tuossa on ikään kuin nolla-arvo. Ja havaitaan täältä, että noin 4/5 suomalaisista ei pidä hallituksemme harjoittamasta politiikasta. Olennaista on myös sitten se, että kun mä katson eriksensä, että miten se menee poliittisesti, niin kokoomuslaiset sijoittuvat enimmäkseen tänne. Sitten tässä kohti alkaa tulla keskustalaisia ja demareita. Sitten pikkuhiljaa tänne tulee vasemmistoliitto. Ja kun katsotaan vielä eriksensä, missä ovat perussuomalaiset, niin perussuomalaiset ovat harjoitettuun yhteiskuntapolitiikkaan nähden kaikkiin kriittisin ryhmä. Eli jos haluaa asiaa hiukan kärjistää, niin vasta siinä vaiheessa, kun Suomeen tuli niin sanotusti poliittinen vaihtoehto viime vaalien alla, tämä kriittisyys pääsi kanavoitumaan ulos, koska 3 muuta suurta puoluetta, vanhaa suurta puoluetta, ovat olleet samoilla linjoilla. Ja silloin se kanavoitui nimenomaan näihin 4 tekijän kautta voimakkaaksi yhteiskuntapoliittiseksi kritiikiksi, joka sitten satoi perussuomalaisten laariin. Eli meillä on vahvaa yhteiskunnallista kritiikkiä ja harjoitettua kasvupolitiikkaa kohtaan. No mitä tälle pitäisi sitten tehdä? Ensimmäinen asia on tietysti se, että miksi kansalaiset ovat niin kriittisiä, että miksi me emme opi rakastamaan itseämme tässä tapauksessa, puolethan meistä on täällä eri sortin herroja. Eli mikä tässä nyt on vikana? Kaikkein yksinkertaisin vastaus on se, että kansa ei tiedä. Terveisiä Vennamolle, kansa ei tiedä. Nimittäin, jos lähdetään katsomaan suomalaisen hyvinvointivaltion resurssointia ja järjestelmän toimivuutta, niin kaikilla asiallisilla mittareilla se toimii kohtuullisen hyvin tai erinomaisen hyvin. Kun 2,2 miljoonaa saa palveluja ja 10 000 ei saa palveluja, niin Hesari uutisoi, että on 10 000 henkilön jonot. Tai jos katsotaan meidän eläkejärjestelmää, niin kaikesta narinasta huolimatta se on kohtuullisen hyvällä tasolla. Meidän palvelujärjestelmät pääsääntöisesti ovat kohtuullisen hyvällä tasolla. Kuntatalous on kohtuullisessa kunnossa. Ja ylipäätänsä esimerkiksi meidän viimeinen lama, niin sehän kun oikaistaan PKT-laskelmat ottaen huomioon julkisten talouden arvo, niin meillähän ei ollut tosiasiallista lamaa 2008-2009 tässä maassa. Se ei ole mikään salaisuus, se on tilastokeskuksen tosiasia, mutta se nyt ei satu sopimaan valtiovarainministeriön virtaan. Mutta joka tapauksessa meillä on toki julkisen talouden kestävyysvajetta, eli julkisen talouden tulojen ja menojen tasapainoon liittyvä epäsuhta, mutta meillä ei missään tapauksessa voi sanoa, että meidän järjestelmä olisi ajettu alas. Myöskään palvelujärjestelmässä meillä on kai 30 000 työntekijää sosiaali- ja terveyspuolessa lisää tällä vuosituhannella. Että okei, no lekureita on sieltä lähtenyt veksi, mutta pääsääntöisesti se näyttää ihan hyvältä. Markkinoilla ei ole ylivaltaa Suomessa. Toki se vaihtelee sektoreittain, mutta edelleenkin kunnat päättävät, miten palvelunsa organisoivat. Okei, niitä lopataan. Viimeisen kunnallisvaalien suurin meno- tai loppari-rahan lisäys tuli terveyspalvelujen puolelta. Eli yksityiset terveysyrittäjät kasvattivat suurin niiden siellä panostustensa. Mutta meillä on edelleen työehtosopimukset, meillä on kuntapalvelujärjestelmät, meidän työeläkejärjestelmä on suojattu, meidän RAIS on suojattu, meidän Veikkaus on suojattu, meidän Alko on suojattu. Meillä on edelleen hyvin vahva tuki sille, että julkinen valta ohjaa tätä järjestelmää. Siellä, missä markkinoita käytetään, ennen kaikkea sosiaalipolitiikassa, julkisen vallan rooli on kuitenkin dominoiva, eikä siinä ole mitään
muutosta tapahtumassa. Eriarvoistuminen ei ole yksiselitteistä, ja tässä nyt niin ei ole tälle päivälle koko pitkän saarnan aihetta, mutta on olemassa niin sanottu Gini-indeksi, johon yleensä viitataan, kun puhutaan eriarvoistumisen syventymisestä. Se on niin sanottu atomistinen mittari, ja siinä katsotaan, koko väestö pannaan jonoon, ja sitten katsotaan, miten tulot jakautuu siellä koko porukassa. Ja se on sillä tavalla teknisesti rakennettu, että se on sensitiivinen ääripääarvoihin, eli viimeiseen 5% kummassakin päässä. Sillä seurauksella, että joku Jorma Ollila tai yksittäinen iso tuloinen kaveri sen toisessa päässä nostaa koko arvoa kansallisella tasolla, ja sitten toisessa päässä pienituloiset yksilöt, joilla ei ole merkattu ollenkaan tuloja, hyvin voimakkaasti muuttaa sitä kokonaiskuvaa. Tosiasiallisesti, jos me katsomme sosioekonomisten ryhmien mukaan latautunutta eriarvoistumista, niin työmarkkinoilla sitä ei ole tapahtunut käytännössä katsoen lainkaan, lukuun ottamatta yrittäjien irtiottoa, ja siinäkin suurin osa on verokeinottelua. Eli siellä on muutettu palkkatuloja pääomatuloiksi. Ja sitten työmarkkinoiden ulkopuolella peruspäiväraha, kansaneläke ja joitain muita etuuksia, siitä niihin kytkeytyvät ihmiset, niin heidän, ja opiskelijat ennen kaikkea, heidän kehityksensä on heikompi. Mutta siellä ei ole mitään sellaista dramaattista, jonka takia tarvitsisi niin nyt erityisesti olla huolissaan noin makrotasolla katsellen. Ja sitten vielä eriksensä, se on sitten eri asia, sitten on viimesijaisen turvan taso. Siinä tehtiin virhe 95, sitä eikä kukaan kiistä enää tänä päivänä, mutta siinäkin hallitus on jotakin myönteistä nyt päässyt tekemään. Ja viimeinen asia, kun usein väitetään, että kasvu ei tuota ihmisille elämään tyytyväisyyttä, eli että kasvulla ei ole hyvinvointivaikutuksia, asiallisesti ottaen väite on väärä. Eli on varsin kattava systemaattinen näyttö sille, että talouskasvu tekee ihmisistä onnellisempia. Sen sijaan se ei ole niin yksiselitteinen kuin se joskus on ajateltu, nimittäin vain työllisyyttä lisäävä talouskasvu näyttää olevan ihmisiä onnellistavaa. Eli se välittyy työllisyyden kautta. Pelkkä se, että kakku kasvaa, ei tee ihmisiä onnellisemmaksi, mutta jos se kasvaa työllisyyttä lisäävästi, niin sillä on hyvin myönteinen kasvuvaikutus. Eli pääsääntöisesti oikea vastaus tai ensimmäinen vastaus on se, että kansa ei tiedä, mitä sen pitäisi tietää, ja meidän sikäli voitaisiin jättää tämä asia tähän. Mutta toisaalta kansa on myös oikeassa, jos asiaa katsotaan sosiaalisen tai ihmisen välisen vuorovaikutuksen tai ylipäätään ihmisenä olemisen, ihmisen arjen näkökulmasta. Ja tähän näin on 4 perusselitystä tai väitettä, että miten nämä mekanismit toimivat. Ja ensimmäinen on ihmisryhmien välisen sosiaalisen etäisyyden kasvu. Eli silloin kun meillä oli mäntät ja tehdasyhteiskunnat muutenkin hyvässä jamassa tai sanotaan nyt tuottavassa tilassa, niin oli hyvin tavanomaista, että herrat ja duunarit asuivat hyvin erillään toisistaan, mutta he olivat kuitenkin kasvotusten samassa tilassa. Samalla tavalla myös sotavuosina ja sitten myöhempinä vuosina tämä etäisyys väestöryhmien välillä oli kohtuullisen pieni. Oltiin samassa veneessä. Tyypillinen esimerkkihän on esimerkiksi tulopolitiikan alkuvuosilta 1968, miten Hämäläinen ja Hetemäki, kapteeni ja kersantti, kaiketikin samasta pataljoonasta, niin menivät Moskovaan neuvotteluihin. Eli oli yhteinen konsensus siitä, miten maata johdetaan, ja se sosiaalinen etäisyys ei ollut liian suuri. Jossain vaiheessa oli mahdollisuus keskustella näistä teemoista esimerkiksi Lauri Ihalaisen kanssa, ja Laurillahan keskeinen pointti on se, että kapitalistia ei löydä mistään. Kapitalisti voi olla Kalifornian julkisen sektorin työttömyyskassa, tai se voi olla Kalifornian julkisen sektorin eläkekassa, joka oli Suomen suurin omistaja tuossa 2000-luvun alussa. Eli ei ole enää sellaista kasvokkaista yhteyttä eri väestöryhmien välillä. Ja sitten kun meidän näitä kansanedustajaplanttuja ajattelee, niin kun puhutaan esimerkiksi viimesijaisen turvan uudistuksista, niin he puhuvat siitä, mitä niille tehdään. Me ja ne. Se on mielenkiintoista, kun sitä herkällä korvalla Pirjo tuossa nyökkäilee, en tiedä Piran puolesta vai muuten, mutta niin, joka tapauksessa se etäisyys on niin suuri, että tehdään jollekin, joka asuu Jakomäessä tai jossakin siellä, eikä tehdä jollekin meikäläisistä. Ja